Nosturitarkastajan hommahan sopii henkilöille, ketkä pystyy työskentelemään tarvittaessa itsekseen. Haluaa suunnitella itse oman työviikkonsa, mutta joka myöskin on sitoutunut omaan työhönsä. Tekee tarkkaa työtä, toimii turvallisesti. Haluaa tavallaan kartuttaa omaa ammattitaitoaan päivä päivältä enemmän. Ja se, että tullaan hyvin juttuun erilaisten ihmisten kanssa, niin silloin pärjää jo pitkälle. Me ollaan nyt tällä hetkellä Hyvinkäällä Nosturi-eksperttien toimiston piha-alueella. Nosturi-ekspertit on akkreditoitu tarkastuslaitos. Tarkastajan työ pitää sisällään määräaikaistarkastuksia ja käyttöönottotarkastuksia nostolaitteille. Eli lähdetään aamulla vaikka asiakkaalle teollisuuteen tekemään tarkastuksia teollisuusnostureille. Tehdään ulkona, sisällä, teollisuudessa, kuumassa, kylmässä, korkealla useasti. Aloitin 2025 tammikuussa. Nostureista, kun on tullut koko työuran ajan kokemusta, niin oli semmoinen luonnollinen jatkumo sitten vuosien jälkeen, että alkoi tarkastajaksi ja pääsi tarkastajaksi. Mä oon pohjakoulutukseltani sähköasentaja. Koulusta päästyä mennyt teollisuusnostureiden pariin. Siellä on ollut sen 13-14 vuotta ja sitten nyt viimeiset 3 vuotta nosturi-eksperteillä. Täällä on mukava työyhteisö ja sitten perehdytykset, opit, kaikki tulee suoraan talon puolesta. Hyvin otettiin vastaan ja on koko työyhteisö auttanut ja tukenut ja ollut heti yhteydessä. Ja ainakin huumorintajuista, että se on tullut ainakin vastaan. Mutta sitten myöskin se toinen puoli, että kaikki on todella ammattitaitoisia, pitkällä kokemuksella olevia tarkastajia. Ja tehdään kimpassa alkuun ja sitten kun itsestä tuntuu siltä, sitten pystyy jatkaa itsenäisesti eteenpäin.